Sitten tämä viimeinen haku meni liian ahtaaksi tuohon viivan päälle, että pitäisi melkein päädyn kautta pelata, mutta se ei ehkä taida kuulua näiden poikien repertuaaliin. Ilmeisesti ei ole sieltä. Tämä tulee avausmaali ja sen takia kukas muu kuin Teemu Virtala. Se on 0-1 tilanne ja hyvin pelattu kuvio keskelle ja Virtala rankaisee nyt tästä Kettusen jäähystä. Ja numerot muuttuu 0-1. Ponen Heikkilä on keskellä vapaana. Lahtela maalin takana. Koponen pitää. Katsoo maltilla. Heikkilä. Loistava hako, se on siellä. Numerot muuttuvat 1-1. Taitaa loppujen lopuksi oman hokkipakin luistimesta mennä kiekko häkki. Ja nyt pääsee Heikkilä. Nyt on 2-1. Heikkilä vetää ja loistava. Ja maali! Pelität siirtyy 2-1 johtoon ajassa 58-19. Maalin tekijänä on numero 17. Miika Heikkilä iskee oman rebaudin. Oman rebaudin 2-1. Ja nyt tuli kyllä kotijoukkueen kannalta makeaa paikkaan tämä 2-1 maali. No kyllä tuli jo, että Heikkilä on tehnyt nyt ja varsinkin tässä loppuvuonna niin tosi isoja maaleja meidän joukkueelle, että kasvanut. Että alkuvuosi lähti vähän, tai alkukausi lähti vähän heikommin liikkeelle, mutta koko ajan parantanut, että todennäköisesti mitä mäkin olen tässä nyt pelaaja nähnyt, niin todennäköinen tulevaisuuden liigapelaaja on siinä. Että